Sinä vastustat henkeen ja vereen ruotsin kielen pakollisuutta kouluissa, vaikka niin kuin kaikki tässä huomasimme, olet äärimmäisen sujuva ruotsin kielen puhuja. Tak. Niin eikö sinulle taottu tarpeeksi kovaa ruotsin opettajan toimesta tätä, että sitten kun tapaat sen oikein ihanan ruotsinkielisen tytön, niin sitten harmittaisi niin vietävästi, jos ei osaisi ruotsia. Etkö sinä usko tähän, että sinä myös omille äänestäjillesi tätä sanomaa levittäisit? Kyllä se on enemmän siellä meidän suunnalla itärajalla niin päin, että se viimeistään se toinen vaimo haetaan sieltä Venäjän suunnalta. Että se on ehkä se hyödyllisempi rakkauden kieli siellä suunnassa. Olen opiskellut myös tätä kieltä, että ei siinä mitään. Kouluruotsista muistan sen verran, että kyllä sitä opiskeltiin, mutta vuonna 1994, kun kirjoitin ylioppilaaksi, niin sen jälkeen en kyllä käyttänyt ruotsia yhtään missään, kunnes sitten, kun minut valittiin tänne eduskuntaa 2011, niin sitten Arpa heitti minut tuonne Pohjoismaiden neuvostoon, ja siellä sitten olen opetellut ruotsia ihan nollasta lähtien ihan vapaaehtoisesti, frivilligsvenska. Okay. Aika hyödyllistä, minä sanoisin. Mutta siitä ei ollut mitään hyötyä siitä aiemmasta opiskelusta, se oli kaikki unohtunut. Tässä on aikamoinen ambivalenssi kuitenkin, että ymmärrät sen ruotsin kielen hyödyllisyyden, mutta sitten et siitä propagoi. Suurimmalle osalle suomalaisista ruotsin kielestä ei todellakaan ole yhtään mitään hyötyä. Okay. Väittelyn aihe on tosiaan, niin kuin ehkä tässä nyt jo tuli ilmikin, pakkoruotsi vai hyötyruotsi, onko kaksikielisyys rikkaus? Ja jos nyt vaikka Eva Biaudet voisi kertoa, että miten se on meille tosiaan äärimmäinen rikkaus. Minusta on aika mielenkiintoista siinä mielessä, jos katsoo maailmaa tänään ja katsoo, että konfliktit eri kansalaisuuksien ja eri ryhmien välillä ovat aika tavallisia. Ja me ollaan aika huolestuneet siitä, mihin ne johtaa. Niin, ja maailmalta tullaan, poliitikot tulee katsomaan Suomen mallia ja menestysmallia, miten voidaan elää kahdella kielellä, monella kulttuurilla ja menestyä niin kuin Suomessa on tehty. Että tavallaan halutaan heittää tämä meidän menestysmalli roskakoppaan. Kyllä mun mielestä ihan selvästi itsekin sanoit jo, että siitä on ollut hyötyä, että osaat ruotsia. Siitä ja oli hyötyä siinä vasta mielessä, sitten, kun opettelin sen. Aivan, varmaan on juuri näin, että siitä vasta kun ei opettelee. Ei minulla siitä mitään hyötyä ollut ennen kuin tulin eduskuntaan. Mutta valitettavastihan on niin, että ehkä äitinä, 4 lapsen äitinä voin sanoa, että aika monet aineet on sellaisia koulussa, jossa jos lapset sais valita, niin ei varmaan opeteltaisi ollenkaan tai ei menisi kouluun, mutta se ei välttämättä johda kovin hyvään ja meidän aikuisten vastuulla on yrittää luoda sellainen koulu, jossa kaikilla lapsilla olisi edellytykset oppia mahdollisimman monia aineita mahdollisimman hyvin. Ja siihen liittyy myöskin ruotsin kieli. Lapset varmaan inhoaa kaikkia kouluaineita lähestulkoon. Niin inhoisin itsekin, kun aikanaan koulussa olin paitsi liikuntaa ja musiikkia. Mitä olisi tapahtunut, jos kaikki olisi ollut vapaaehtoista? Nyt onkin niin, että aikuisistakin, siis vanhemmista, 75% Åbo Akademin tutkimuksen mukaan, 75% suomalaisista aikuisista on sitä mieltä, että ruotsin kieli voitaisiin tehdä täysin vapaaehtoiseksi kieleksi, ja se, mihinkä se perustuu näiden ihmisten näkemys, on tosiaankin se, että vanhemmiten sitten, kun he lapsista nämä kasvaa aikuisiksi, niin he huomaa kyllä sen, että ei tuosta ruotsista ole mitään hyötyä niistä muista aineista, mitä koulussa ehkä on opeteltu, jopa murtomaan hiidosta, niin saattaa olla ehkä jotain hyötyä, mutta ruotsin kielestä ei todellakaan ole. Ja 75% suomalaisista on sitä mieltä, että ruotsista voisi tehdä vapaaehtoisen, ja kaksikielisyys varmasti on rikkaus, niin kuin se tässä meillä aiheena oli, mutta kun tosiasia on se, että ei aidosti Suomi ei ole kaksikielinen maa. Suurin osa Suomesta, suurin osa Suomen kansasta elää täysin yksikielisillä alueilla. Siellä ei ruotsin kieltä kuule yhtään missään. Musta on kuitenkin hienoa, että sä koet, että sen opetteleminen olisi rikkaus. Ja että on hienoa, että meillä, ja sen opetteleminen sen osaaminen, on se, jos se tulee perhetaustasta lähtien se ruotsin kieli, niin silloin se varmaan. Mutta valitettavasti kielen opetteleminen ei yleensä välttämättä vain sujuu vain kotikielenä. Et siinä koulun tehtävä kielen opiskeleminen on tärkeää, että siellä oppii laajemmin sanastoa ja myöskin pystyy käyttämään sitä ammatillisesti. Kun me katsotaan tänään maailman menoa, niin kyllähän tämä pohjoismainen yhteys on ihan selvä, että jos katsoo työmarkkinoita, työllistymistä, yritysten toimintaa, tiedettä, ei ne käytä. Kyllä suurimmaksi osaksi käyttävät. Sinäkin käytät Pohjoismainen neuvosto, ruotsi. Kahvipöytäkeskusteluissa käytän kyllä
ruotsi ja siinä se on toki ok, niin, mutta että sitten kun on kunnon kokous käynnissä, niin meillä on tulkkaukset, niin. Samanlaiset korvanapit niin kuin nytkin. Mutta kun niin olet ollut pitempään politiikassa, niin sä tiedät, että itse asiassa aika suuri osa päätöksistä tapahtuu niin, että ne valmistellaan henkilökohtaisten suhteiden välityksellä ja juuri niissä kahvipöydissä. Kyllä, kyllä. Et siinä mielessä jää sivuun ihan selkeästi, jos vaan jättäytyy siihen kokoukseen, ihan kun että istunnossa istuu siellä kokonaan eduskunnassa ja äänestää, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että on paljon vaikutusvaltaa. Ja siinä mielessä olisi tosi tärkeää, että pystyisi kommunikoimaan ihmisten kanssa. Näin käykin, mutta että käytännössä siellä ruotsia puhutaan lähinnä ruotsalaisten kesken, sitten kun norjalaisten kanssa puhutaan, tai etenkin kun puhutaan tanskalaisten kanssa, tai vielä enemmän kun puhutaan islantilaisten kanssa, niin kaikki keskustelut, myös ne kahvipöytäkeskustelut, ne käydään englannin kielellä. No, mä luulen, että käytän aika vähän keskustelua, koska esimerkiksi mä voin sanoa, että tämähän ei koske vain politiikkaa. Että meillä yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistossa niin meillä on hyvin voimakas yhteistyö muiden vertaistoimijoiden, kun Pohjoismaissa on hyvin samanlaiset nämä yhteiskuntajärjestelmät, niin meillä on tosi paljon opittavaa. Koska meillä yleensä on paljon pienemmät voimavarat kuin muualla, niin me voidaan hyödyntää niitä kokemuksia, jotka kyllä, heillä on. Näissäkin mutta se ei tapahdu, mitä tapahtuu. Ruotsin kieltä käyttävät pääasiassa ne, ketkä puhuvat ruotsia äidinkielenään tai toisena kotikielenään, tai ne, ketkä ponnistaa täysin suomenkielisistä perheistä, niin vaikka heillä on se niin sanottu pakkoruotsi ollut siellä koulussa, niin silti näissä pohjoismaisissa yhteyksissäkin he käyttävät kyllä englannin kieltä. Ja nyt tätä pitää muistaa, tämä pakkoruotsi, mistä nyt puhutaan, niin sehän tuli vasta peruskoulu-uudistuksen myötä 60-luvun lopulla. Sitä ennenkin Suomi oli kaksikielinen maa, ja meidän yhteydet pelasi aivan hyvin Pohjoismaihin, ja ne pelasi aivan hyvin muuallekin maailmaan. Juha, saatko kysyä sinulta, että mikä on tämä vimma, että minkä takia se koetaan niin kielteiseksi, että Suomi on kaksikielinen maa, ja haluaisiko itse asiassa perussuomalaiset lakkauttaa virallisen ruotsin virallisena kielenä hyvä, kokonaan. Onko se sen tavoite? Hyvä, kun kysyit. Tätä oli nimittäin tulossa tähän ennen kuin keskeytit. Nimittäin ei ole mitään estettä siinä, etteikö Suomessa asuvat ruotsinkieliset puhuisi ruotsia keskenään. Kunhan ovat sivussa hiljaa. Ei, vaan mun näkemyksen mukaan kaikki tietää, että ruotsinkieliset on Suomen historian, kulttuurin, tieteen ja taiteen kannalta. Ne on ylivoimaisesti ansioituneen kielivähemmistö täällä. Jos ette minua usko, niin kysykää vaikka Karkusta Veemil Mannerheimilta. Ei meillä ole mitään sitä vastaa, että ruotsinkieliset Suomessa opiskelee ruotsia, puhuvat sitä ruotsia, käyvät koulunsa ruotsin kielellä ja näin päin pois. Mutta sitä me ei ymmärretä, että miksi suurin osa suomalaisista, jotka eivät koko elämässä missään yhteyksissä, ei työmaailmassa, eivätkä tapaa sitä ruotsinkielistä tyttöäkään, missään yhteyksissä tulee käyttämään ruotsia, miksi resursseja pitää uhrata siihen, että heille opetetaan kieltä, joka on de facto täysin hyödytön heille. Mun mielestä puhutaan aika suurella suulla, koska jos katsoo eduskunnan äänestystä, niin te jäitte aika yksin siinä äänestyksessä. Suurin osa enemmistö on eri mieltä ja haluaisi itse tuki sitä, että ruotsi on vielä pakollinen näin koulukieli. Näin teki. Perussuomalaiset äänesti sen mukaan, mitä olivat vaalikoneissa edellisen vaalien alla luvanneet. Että vaalikone demokratiaa. Minun mielestä se on vähän eduskunnan halveksimista. Minusta on halveksimista se, että puhut päälle koko ajan. Suurin osa ihmisistä, 75% suomalaisista tutkimusten mukaan, on sitä mieltä, että tästä pakkoruotsin käsitteestä ja sen pakollisesta opiskelusta voitaisiin luopua, ja suurin osa nyt istuneesta eduskunnasta oli vaalikunnan vastauksessa ollut myös sitä mieltä, kun olivat näitä ääniä houkutelleet. Ainoastaan perussuomalaiset piti sen kantansa, muutamaa hassua kokoomuslaista, tai ei nyt niinkään hassua, mutta että muutamaa kokoomuslaista ja muuta satunnaista edustajaa lukuun ottamatta, äänesti sen mukaan, mitä olivat kansalle luvanneet ennen siitä, mutta näin se vaan meni, kun sitten hallituksessa oli keskenä sovittu. Jatkaa puhumista. Haluaisin kysyä vielä sitä, että mikä on se sitten sun malli? Millä tavalla sitten suomalaiset oppivat sitä ruotsin kieltä, jos sitä koulussa ei opeteta? Että onko järkevää, että me kaikki suomenruotsalaiset viedään nyt sitten kaikki ne työpaikat, jotka on tarjolla, jossa todellakin kansainvälisellä tasolla. Yleensähän on niin, että se ruotsin kieli, jos sen osaa, niin oppii myöskin paremmin englantia ja muita kieliä. Aivan yhtä hyvin voitaisiin opetella se englannin kieli tai saksan kieli tai ranskan kieli. Se ei ole mun kokemus. Ensin, ja sitten sen jälkeen voisi olla sitten helpompi oppia se ruotsin kieli. En usko, että Kotkan satamasta niin yksikään ruotsin kielen ansiosta, mitä työpaikkaa suomenkieliseltä. Minä väitän näin, että ruotsinkielisten palvelut tulisi Suomessa turvattua vallan hyvin, yhtä hyvin kuin ne turvattiin silloin 60-luvulla ja sitä ennen, kun ruotsinkieli ei ollut vielä pakollinen oppiaine kouluissa. Silloin ne palvelut turvattiin ruotsinkielisen kielivähemmistön omasta sakista ponnistavan väen perusteella. Molemmilla vielä yksi puheenvuoro tässä väitteessä. Mutta siis mun näkemys on, että loppujen lopuksi pakollinen
ruotsinkin opetteleminen koulussa on sama kuin pakollisen matikan ja historian. Mielestäni se on terveellistä ja hyvää ja hyödyllistä kaikille oppilaille. Enkä mä haluaisin jakaa oppilaita sellaisiin B- ja A-porukana, että te menestytte, teillä on vähän huonommat mahikset. Mun mielestä sellainen koulu ei ole demokraattinen, se ei kannusta niitä kaikkein heikommassa asemassa olevia oppilaita, joilla ehkä ei ole sitten sitä tukea kotoa ponnistelemaan, olemaan ahkeria. Ja ollaan nähty, että esimerkiksi se vapaaehtoisuuden lisääminen ylioppilaskirjoituksessa on vähentänyt vieraiden, ei vain ruotsia, mutta kaikkien vieraanaiden niin, kirjoittamisen ja opettamisen. Ja kielten opettajat ovat erittäin huolestuneita siitä, että suomalaiset opettelevat vähemmän kieliä aivan ylipäätänsä. Kyllä, koska lukiossa edelleen ja on pakko opiskella. Ja suomenruotsat yleensä osaa enemmän kieliä kuin pakko muut. Pakko opiskella edelleen ruotsia, vaikka ei ole edelleenkään pakko, ei ole enää kirjoittaa sitä ruotsia. Pakko kuitenkin sitä opiskella. Itse olen täysin päinvastaista mieltä siitä, että ruotsin kieli olisi mukaan yhtä tärkeää kuin matematiikka tai historia. Toi on käsittämätön väite. Kiitos väittelijöille. Kiitoksia. Väittely oli tosi tiukka. Joudun toteamaan ikäväkseni, että, tai en ikäväkseni tietenkään, mutta kun mä katson sua, niin joudun toteamaan ikäväkseni, että Eva Biaudet oli tämän väittelyn voittaja.